noin tämmöisenä yleisarvosanoja koirasta, niin siinä on nämä ominaisuudet on aika suurta kautta linjaa, että se tosiaan kyllä hoitaa homman kotiin isolla kädellä. Että tosiaan kaikkikin osa-alueet niin menee ihan mukavasti, että oikeastaan ainoa mikä tuossa koirassa on vähän semmoista, mikä voisi olla parempaa, niin on just tuo vilkkaus. Että se hajoaa vähän se toiminta, että jos se olisi niin kuin sanotaan, että vähemmän kiireinen, niin se olisi paljon vielä näyttävämpää se toiminta, mutta hyvä näinkin, ei siinä mitään. Toimintakyky arvosanana +2 hyvä. Et niin kun hyökkäyksistä ei mitään moitittavaa, ne kyllä riittää oikein hyvin näihin meidän keimeihin. Mutta kelkalla sen verran, että se toiminta pikkusen pätki siinä, että se tosiaan keksi muuta tekemistä siinä, kun se olisi hyvin voinut keskittyä siihen kelkkaan tai sitten vaihtoehtoisesti vallan väheksyä sitä, mutta välillä katsotaan ja vähän pyritään vähän muuta. Ja sama juttu pimeässä, että siellä kanssa myöskin vähän toimintakatkeet, että sillä se jää tuohon 2, mutta se ei ole huono arvosana ollenkaan. Terävyys +2 suuri, se todellakin tietää mitä se siellä seinässä tekee ja kyllä hoitaa homman kotiin riittävällä aggressiivisuudella, että suoraan päälle niin lujaa kun pääsee eikä tule kapeaksi. Ja taas toisaalta sitten se, että kun tilanne on ohi sinne, niin tämähän on ihan hauskaa leikkiä. Siinä ei ole mitään jäljelle jäävää ja sillä on tosiaan hermorakenne niin hyvässä kunnossa, että pystyy käsittelemään ne nopeasti, vaikka se on kyllä todella tosissaan. Ja sama tilanne on ihan puolustushalussa, sekin on myös +2 suuri hillitty. Se käynnistyy aivan saman tien ja kestää aivan loppuun asti ja taas sitten kun hyökkäys on ohi, niin se on todellakin ohitteen. Sinänsä oikein hienoa. Taistelu on +3 suuri, kestää vuoremaan sen kapulan kanssa. Voisi tietysti ehkä paremmin ja määrätietoisemmin ottaa kiinni, mutta se nyt on taas hieno säätö. Hermorakenne +1 hieman rauhaton. Et se on se toinen juttu näiden tosiaan temperamentin kanssa, mikä vähän hidastaa sitä, että sillä on kyllä ihan riittävät hermot noihin asioihin, mutta sitten taas toisaalta just niin kuin pimeässä sattuu vähän tämmöisiä väärinkäsityksiä ja sitten tulee kakamaan tätä ylimääräistä pyörimistä ja piippaamista, mikä ei sitten hyvä hermosulta koiralta tulisi. Temperamentti +1 erittäin vilkas, juurikin se, että se tosiaan menee vähän ylittää aina välillä keksii niitä ärsykkeitä ihan itsekin hetkittäin, että kuitenkin pystyy keskittyä silloin kun tarvitsee ja hyvinkin keskittyy. +3 kohtuullisen kova. Että sanotaan, että ei se nyt ihan siellä parhaasta päästä kohtuullisen kovaa, että esimerkiksi pimeässä se väistää sitä meidän kolauksia siinä jonkun verran ja niin päin pois sitten taas toi meidän sateenvarjokulma, niin se nyt ei sitten ihan mennyt semmosena kuin piti, että sattui koiralle vähän erilainen tulkinta tästä asiasta. Mutta kuitenkin, että sieltä näkyy pikkusesta pehmeyttä, mutta niin kuin sanottu arvosana on kohtuullisen kova, että ne saa näkyä vielä pikkusen pehmeyttä. Luokset päästävyys +3 hyvän tahtoinen luokset päästävä avoin. Niin kuin sanoit, niin se ei siihen kontaktiin välttämättä pyri, mutta ei tästä vastaankaan mitään ole. Että se ei tule niin sanotusti pidättyväisyydestä, vaan siitä, että se ei ole sen mielestä niin kauhean kivaa. Sitten taas niin hyökkäysten jälkeen niin se on täysin kaverit, sitä saa kyllä ihan rauhassa rapsutella. Ja niin kuin nähtiin, niin laukauspelottomuus paukku ärtyisä ihan puhtaasti. Että on se nyt sitten opittua tai sitten luontaista, niin reaktio on ihan vahva ja selvä. Tästä 184 pistettä. Yes. Hauska kaveri kaiken kaikkiaan.